Tämän sunnuntain evankeliumi on Johanneksen 10. luvusta ja kuuluu näin. Oli talvi ja Jerusalemissa vietettiin temppelin vihkimisen vuosijuhlaa. Kun Jeesus käveli temppelin alueella Salomon pylväikössä, juutalaiset piirittivät hänet ja tiukkasivat. Kuinka kauan sinä kiusaat meitä? Jos olet Messias, sano se suoraan. Jeesus vastasi, minähän olen sanonut sen teille, mutta te ette usko. Teot, jotka minä teen isäni nimissä, todistavat minusta. Te ette kuitenkaan usko, koska ette ole minun lampaitani. Minun lampaani kuulevat minun ääneni, ja minä tunnen ne, ja ne seuraavat minua. Minä annan heille ikuisen elämän. He eivät koskaan joudu hukkaan, eikä kukaan riistä heitä minulta. Isäni, joka on heidät minulle antanut, on suurempi kuin kukaan muu, eikä kukaan voi riistää heitä isäni kädestä. Minä ja isä olemme yhtä. Tämä on pyhä evankeliumi. Aika erikoinen kysymys Jeesukselle, eikö totta? Kuinka kauan sinä kiusaat meitä? Fariseukset tunsivat olevansa tämmöisiä temppelikiusattuja Jeesuksen taholta. Tuo temppelijuhla, jossa evankeliumissa me nyt kuljetaan, niin se oli juutalaisille hyvin tärkeä juhla. Nimittäin sitä vietettiin tämän toisen temppelin, oli monta temppeliä, oli Salomon temppeli ja sitten oli tämä myöhempi temppeli, niin sen puhdistusjuhlana, eli vihkiäisjuhlana, hanukkajuhlana tänä päivänä myöskin tunnettu. Ja Jeesus kunnioitti tätä temppelin asemaa sillä tavalla, että hänkin meni tuonne juhlille, käskenteli siellä temppelipylväikkön alueella. Tuota juhlaa oli vietetty melkein 200 vuotta tässä vaiheessa. Se alkoi tämä juhlan viettäminen 165. Siinä oli taustalla se, että tämmöinen hallitsija Antiokes Epifanes oli häväissyt temppelin ja temppeli puhdistettiin ja toimitettiin tämmöinen uudelleen käyttöönottojuhla, vihkiäisjuhla. En voi tiettyä yhtymäkohtaa olla näkemättä myöskin tähän kirkkoon, jossa me olemme nyt. Tämä kirkon historia on kirjava. Tämä vihittiin käyttöön ensimmäisen kerran 1931. Ja kun talvisota alkoi 1939, niin suunnilleen tuolta kohdalta, missä istuu, no sanotaan vaikka Anne ja Johanna, pommi tuli suoraan katosta läpi, pitäkää varanne, ja meni suoraan tuonne kellariin. Ja tämä tapahtui ensimmäisenä pommituspäivänä, eli 30. marraskuuta. Sen jälkeen heti välirauha-aikana tätä kirkkoa korjattiin, katto korjattiin, ja sitten on monet vaiheet, että tämä kirkko mieron teille. Voidaan sanoa tietyllä tavalla häväistyksi. Ja kun sitten se, mihin Martti viittasi täällä, 2016 saatiin viettää vihkiäisjuhlaa, se oli tällainen vähän verrattavissa tämmöiseen uudelleen käyttöönottojuhlaan tai vihkimisjuhlaan. Kun pari vuotta ennen sitä kävimme johtoryhmän kanssa tässä vanhassa tilassa, niin tämä oli pikimusta, kaikki oli pikimustaa täällä. Ihan niin kuin vielä konkretisoimasta pimeyden valtaa, jonka palveluksessa tämä oli, näin voineen sanoa. Ja lasisirpaleita joka puolella lattialla, tämä oli niin kuin lähes sen pommin jäljiltä olevan näköinen, vaikka silloin ei ollut tapahtunut mitään pommitusta. Tuon pommin takanahan oli isä Aurinkoinen, eli Stalin, joka määräsi nämä sodat aloitettavaksi. Ja tämän jälkimmäisen vaiheen, jolloin tämä joutui mieron teille, siellä oli sitten nämä markkinavoimat ja muut
jotka vaikutti sen uuden käytön, eli yöklubina ja ravintolaina ja niin edelleen. No, tämä pienenä ekskurssina, oikeastaan tämä aktualisoitui myöskin sillä tavalla, että olin pari päivää sitten 7-vuotiaan pojanpoikani kanssa sotamuseossa, ja siellä katselimme kuvia myöskin tästä talvisodasta. Ja kerroin, että Neuvostoliiton ylivoima oli niin valtava ilmassa, että oli yli 3000, melkein 4000 konetta käytettävissä, kun meillä oli vähän toista sataa. Hän sitten teki terävän kysymyksen, että miten se on mahdollista, että me säilymme itsenäisenä? Mä sanoin, että se on hyvä kysymys, että tämä oli ihme. Ihmiset rukoili apua, rukoiltiin Jumalaa, Jeesusta, Kristusta, ylintä johtoa, valtiojohtoa myöten. Ja tämä ei ole pelkästään selitettävissä numeroilla. Tuossa joulun alla poikkesin markettiin ja käteeni osui tämmöinen kuvateos. Onko tämä tuttu jollekin? Ilmeisesti ei. Tosi mielenkiintoinen näköispainos. Suomen sota 39-40 kuvina ja päämajan tallennetiedotuksina. Yllättäen kun avasin, niin tämän nimeksi on pantu sitten jälkeenpäin kunniamme päivät. Mä ajattelin, Herran avun päivät ehkä olisi vielä osuvampi. Mutta yllättäen sitten kun aloin lukemaan, niin täällä oli muutama sivu meni, niin täällä olikin kuva juuri tästä Lutherkirkon pommin jäljestä. Tuosta juuri, mistä se pommi tuli alas. Ja tällä tavalla se on myöskin tallennettu tämmöisiin arvokkaisiin näköispainoksiin tämä tapahtuma. Kuinka kauan sinä kiusaat meitä? Tämä oli Jeesuksen kysymys Jeesukselle. Tai vanhassa käännöksessä sanotaan, että kuinka kauan pidät meidän mieltämme kiihdyksissä? Tarkistelin vähän alkukielestä tuota, miten se on ilmaistu siellä, niin siellä oikeastaan olisi kääntänyt, että kuinka kauan pidät meitä psyykkisessä viritystilassa tai psyykkisesti niin kuin jännityksessä. Ja tämä oli iso kysymys juutalaisille, koska kysymys oli Messiasta ja Messia-odotuksesta. Ja tämä dialogi, niin kuin hienosti sanotaan, mikä käydään Jeesuksen ja näiden fariseusten välillä, siinä oli tosi kyseessä, koska sitten tämä evankeliumi, joka päättyi, voi sanoa, että onnellisesti, niin seuraava jae, jos myös luettu yksi jälkeen eteenpäin, siinä kuvataan, kuinka juutalaiset aivo keräämään kiviä maasta kivittääkseen Jeesuksen. Ja niin tosi oli tämä kyseessä tässä keskustelussa. Tuo uskonnollisuus, mitä variseukset edusti tuossa, voisi sanoa, että se oli tietyllä tavalla kieroutunutta. Ja tänäkin päivänä uskonnollisuus voi kieroutua sellaiseksi, että se on vaarallista psyykkelle. Tulee jännitystiloja. Ja näillä juutalaisilla fariseuksilla oli jännitystiloja ihan selvästi havaittavissa. Tämmöinen psykologinen alansuus nopeasti tehtynä. Sinänsä tuo kysymys on mieletön. Ikään kuin Jeesus olisi jotenkin kiihdyttänyt ihmismieliä tahallaan olemuksellaan. Jos sinä olet Kristus, niin sano se meille suoraan. Miettii syitä, mikä heitä kiihdytti mieliä, miksi he kokivat, että heitä kiusataan, Jeesus kiusasi heitä. Niin äsken jo mainitsin se, että kysymys oli Messiasta. Ihan keskeisestä asiasta, mitä juutalaisuudessa oli, odottaa Kristusta, Messiasta, voideltua, josta profeetat olivat ennustaneet. Toinen syy, mikä heitä kiihdytti, oli se, että he eivät voineet yhdistää kirjoitusten Messias profeetiaa, Jeesuksen olemusta, Jeesusta, hänen opetustaan, sanojaan, tekojaan. He eivät nähneet sitä linkkiä näiden välillä. On totta, että jossakin tilanteessa Jeesus salasi itsensä. Hän saattoi sanoa jonkun ihmeteon jälkeen, tunnusteon jälkeen, että älkää vielä kertoko, ei minun aikani ole vielä tullut. Mutta myöskin on tilanteita, joissa hän ihan selvästi ilmasi messianisuutensa niille, jotka kuulivat sen korvillaan tai
ymmärsivät sen. Esimerkiksi nämä Jeesuksen, minä olen maailman valo, minä olen se hyvä paimen, minä olen sitä ja tätä, elämän leipä ja niin edelleen. Nehän kaikki ovat messiaanisia ilmauksia, jotka viittavat Jumalan olemukseen. Jahwe, vanhan testamentin Jumala, minä olen, lähetti sinut, sanoi Moosekselle, kun hän piti mennä Egyptiin vapauttamaan kansan. Puhumattakaa sitten niistä tunnusteoista, mitä Jeesus teki monia. Ja nämä juuri nämä tunnusteot, Jeesus viittaakin niihin. Te ette usko, koska te ette ole minun lampaitani. Te ette ole sitä laumasta, joka ymmärtää tai haluaa edes ymmärtää tämän todellisuuden, mikä heidän keskuudessaan oli. Sinä päivänä kuurot kuulevat kirjan sanat ja sokeiden silmät näkevät vapaina synkeästä pimeydestä. Nöyrät saavat uutta iloa Herrassa ja ihmisistä köyhimmätkin riemuitsevat Israelin pyhästä. Tämä oli siis profetia. Ja nyt näemmekö me Jeesuksen näissä sanoissa? Näemmekö Jeesuksessa täyttyneen nämä profetiat? Se on ydinkysymys. Köyhimmätkin riemuitsivat Israelin pyhästä. Tätä olen nähnyt Myanmarissa muun muassa. Todella köyhät, ulkonaisesti köyhät ihmiset, he riemuitsivat evankeliumin ilosanomasta. Ja me saamme tukea tätä riemua. Syykkärin kaivolla, Samarian alueella, Jeesus paljasti, jutellessaan siellä kaivolla naisen kanssa, hän paljasti messiaanisuutensa. Kun nainen sanoi, että minä tiedän, että Messias on tuleva, hän, jota sanotaan Kristukseksi, kun hän tulee, ilmoittaa hän meille kaikki. Jeesus toteaa siihen, minä olen se, minä, joka puhun sinun kanssasi. Taisi kastua mikrofonikin. Minä olen se, minä, joka puhun sinun kanssasi. Eikä tämän selvemmin voi ilmaista. Tai sitten se syntymästä saakka sokea, jonka Jeesus paransi. Ja sitten syntyi hässäkkä ympärillä. Taas juutalaiset hyppi tasajalkaa, että ei tätä ole tapahtunut. Eihän ollutkaan sokea ollenkaan. Ja yritti kaikin tavoin kieltää Jumalan teon. Ja sitten muistat, kuinka tämä, joka näkönsä sai, hänellä oli olennaista, että hän näki. Ja sitten hän sanoi, että en minä tiedä näistä jutuista muuta kuin, että minä, joka äsken oli sokea, minä nyt näen. Se oli hänen Jeesus-todistuksensa. Ja sitten myöhemmin Jeesus tapaa tämän ja hoitaa tämän parantuneen myöskin uskon elämän alulle. Hän kysyy, uskotko sinä Jumalan poikaan? Hän vastasi ja sanoi, Herra, kuka hän on, että minä hänen uskoisin? Jeesus sanoi hänelle, sinä olet hänet nähnyt, hän on se, joka sinun kanssasi puhuu. Niin hän sanoi, Herra, minä uskon, ja hän kumartain rukoili häntä. Jeesus avasi hänelle uskon todellisuuden. Nuo Jeesuksen tunnusteot olivat tätä Messias-ilmoitusta. Kaikille, jotka osaavat yhdistää. Jos se yhdistää vaikkapa, mitä siellä Jesajan kirjassa sanotaan, että sokeat saavat näkönsä ja niin edelleen. Eksyminen alkaa siitä, kun me vieraannumme kirjoituksista. Se on tänä päivänäkin se todellisuus. Vieraannutaan Raamatusta tai tietoisesti hylätään se. Siitä alkaa eksytys ja eksyminen. Tähänkin Jeesus sanoi osuvasti, että te eksytte, koska te ette tunne kirjoituksia, ettekä Jumalan voimaa. Kirjoituksissa, pyhässä Jumalan sanassa, me tunnemme Jumalan voiman. Jos me emme tunne kirjoituksia, emme tunne Jumalan voimaa. Tosin tietyissä tilanteissa voi olla vaikeata aina heti nähdä sitä, miten Jumala tässä ja tässä tilanteessa ilmestyy. Mutta
niin kuin kuuromykkä, parantunut kuuromykkä sanoo, että hyvin hän on kaikki tehnyt. Kuurot hän saa kuulemaan ja mykät puhumaan. Jeesus kehottaa meitä. Hän kehotti aikansa ihmisiä, uskokaa minua, että minä olen isässä ja että isä on minussa. Mutta jos ette usko, niin uskokaa itse tekojen tähden. Uskokaa edes sen tähden, että te näette tapahtua niitä asioita, joita profeetat ovat ennustaneet. Sinäkin olet ehkä nähnyt näitä, uskoisin, jos näkisin, tyyppejä. Ehkä saattaa olla, juuri sinun paikallesi istuu tällainen henkilö, joka joskus joutuu parkasemaan, että kyllä minä uskoisin, jos näkisin. Kyllä se on hyvin lähellä, tämä ajatus. Tai sitten, kun me rukoillaan johon vaikean tilanteen tai asian puolesta, Jumala auttaa. Me sanomme, että no, en olisi uskonut. Se on niin yllättävä joskus se Jumalan apu ja vastaus. Enpä olisi millään uskonut. Mutta uskotaan kuitenkin. Tarvitaan lampaan korvat, joka kuulee paimenen äänen. Mistäs niitä saa? Jeesuksen julistus ja tunnusteot todella valuivat suurelta osin kuin vesi hanhen selästä aikanansa. Ja hän toteaakin, että te ette usko, sillä te ette ole minun lampaitani. Niin tässä sanotaan, mitä merkitsee olla lammas Jeesuksen lammaslaumassa. Mitä merkitsee olla kristitty Kristuksen kirkossa. Jeesuksen sanojen uskominen, eli Raamattuun uskominen, on juuri niitä lampaan korvien käyttämistä. No, joskus kuulee sanottua myöskin näin, että no, emme me Raamattuun usko, me uskomme Jumalaa. Tämä on tämmöistä lieroilua, niin kuin sanon suoraan, mutta heitetään kuitenkin, tämä on ihan arvovaltaisella taholtakin, silloin täällä aina tulee, että emme me Raamattuun usko, me uskomme Jumalaa. Aluksi tuntuu aika viisauttakin tosiaan, että emme me palvo jotain kirjaa. Mutta sitten, miten me tiedämme Jumalasta muuta kuin hänen sanansa kautta? Miten me tiedämme Jeesuksesta muuta kuin hänen sanansa kautta? Eli me uskomme Raamattuun, uskomme Jumalaan. Ne eivät ole kaksi eri asiaa, vaan ne ovat sidoksissa toisiinsa. Hyvä paimenen äänen kuuleminen ja erottaminen palkkapaimenen äänen äänestä on meille tänä päivänäkin entistä tärkeämpi. Koska kristittyjen nimessä, kirkon nimessä, vaikka missä nimessä, annetaan monenlaista hyvinkin ristiriitaista opetusta. Nyt on todella se aika, jolloin meidän pitää pyytää lampaankorvia. Kuunnellaksemme ja kuullaksemme, ymmärtääksemme paimenen kutsun, paimenen äänen, paimenen opastuksen, neuvon, joskus nuhteen, mutta ennen kaikkea se paimenen ääni, minä rakastan sinua ja armahdan sinua. Näitä korvia nyt juuri tarvitaan, sillä Jeesus tuntee jokaisen lampaansa nimeltä. Lammas pysyttelee lähellä paimentaan. Seurata häntä, minne paimen menee. Jeesus johtaa lampaansa perille taivaaseen. Olin hiljattain tapaamassa vanhaa herran soturia jo heikkoudessa, syvässä heikkouden tilassa ruumiillisesti, mutta henkisesti tai hengellisesti hyvin skarppina vielä. Siinä nousi kysymys. Mitä mieltä olet kirkkomme tilasta tänä päivänä? Tämä vanha soturi, sielunhoitaja paimen sanoi, Herra tuntee lampaansa ja pitää paimenistaan huolen. That's it. Tämän haluaisin jättää rohkaisuna myöskin sinulle. Herra pitää lampaistaan huolen. Ja myöskin paimenistaan.
Meitä ei voida riistää pois paimenen kädestä, ei elämän kohtalojenkaan kautta, ellei me itse lähde horttoilemaan, kuuntelemaan vieraita ääniä. Evankeliumihan päättyy tähän, tai sen loppupuolella on tämä riemullinen sanoma, ei kukaan voi ryöstää heitä minun isäni kädestä. Tämä on rohkaiseva kohta, ja se on ihan yksi yhteisen apostoli Paavalin opetuksen kanssa roomalaiskirjan 8. luvussa, jossa hän sanoi, että ei mikään voi erottaa meitä Jumalan rakkaudesta. Kaikki tiedämme niitä läheisiä, jotka ovat lähteneet pois. Meillä on huoli ja murhe niistä. Mutta heitäkin Jeesus huhuilee siellä erämaassa. Ehkä itsekin olemme lähteneet pois. Kuulleet sitten, Jumala on antanut lampaan korvat kuulla paimenen äänen. Ja hän on antanut armon tulla takaisin. Joskus saatamme pelästyä sitä, että pysynkö minä uskossa näiden kauheiden harhaoppien ja eksytysten ja väärän elämäntavan opetuksen keskellä. Josko minäkin joudun eroon Jeesuksesta. Eikä tämä vaarallinen kysymys olekaan. Tämä on itse asiassa tarpeellinen kysymys, koska silloin meidän on etsittävä vastausta oikeasta paikasta. Usko on nimittäin Jumalan lahja. Uskossa pysyminenkin on Jumalan lahja. Mutta tämä lahja, me hoidamme sitä Jeesuksen läheisyydellä. Oikea Jeesus löytyy edelleen sanasta. Oikea Kristus, se luvattu Messias, löytyy edelleen ristiltä. Oikea Kristus, Messias, löytyy edelleen sieltä tyhjän haudan puutarhasta. Oikea Kristus, Messias, on tuleva kohta takaisin. Aidon Jeesuksen me kohtaamme myös siunatussa leivässä ja viinissä. Sen Messiaan, joka oli silmiltä salattu. Sen Messiaan, joka siunatussa leivän palassa viinitilkassa Kristuksen ruumiina ja verenä meille annetaan ja nautitaan, saamme sen nauttia. Rakkaat ystävät, me elämme armoajassa, jolloin meillä kaikilla on suuri etuoikeus täydessä luottamuksessa Jumalan armoon ja anteeksiantamukseen tehdä uudestaan sitä vanha-aikaista parannusta, pyytää syntiämme anteeksi, uskoa ne anteeksi ja antaa toisillemme myöskin anteeksi. Vanhan sieluhoitajat nimenomaan korostivat nämä kolme asiaa anteeksiantamuksessa. Uskoa, antaa anteeksi, pyytää anteeksi ja uskoa ne anteeksi. Jeesus on uskollinen, hän ne antaa. Hänen omassa pyhässä nimessään ja Golgatalla vuotaneessa sovintoveressään. Aamen.